Tuu, mennään tekemään jotain hauskaa. Entäs Starklet? No, se voi jäädä siihen kököttää. No, se on kumminkin mun pakaskaveri. Ihan sama, tuun nyt. Sori, pakko mennä. Okei. No, mä jään tänne. Tajuut sä, et se huijaa sua? Ei se huijaa mua. Se on mun pakaskaveri. No, mä oon nähnyt sen tietokoneelta, että se on etsinyt kämppiä. No, en kyllä usko. No älä sitten usko. Mä poistan sun puhelimesta sen numeron. Nyt se saa mutta etkä poista. Se on mun kännykkä. Ai. Tiesitkö sä, että mulla on tunteet? No niin on mullakin. Starklet on mun kaveri. Aha. Sä et sit näköjään halua olla mun kaveri. Eiku oota. Mä nyt vaan haluun olla Starkletin kanssa nyt. No, mä sit on yksin. Mene sen luusakin luokse. Sori toi. Se on vähän ilkeä. Ymmärrän. Joo. Mut sä oot silti mun pakaskaveri aina. Mut et kai sä oo kattonut mitään kämppiä, et sä oot muittamassa pois. En todellakaan. Toi miukumaukukatti sais muuttaa pois. Se on mun kaveri, älä puhu siitä noin. No puhu miten haluun. Ootteko te molemmat nyt mulle vihasia? No en oo. No, lähde sä vaan miukumauku siitä pois. No, vuhki, okei. Mun kaveri ei oo mikään miukumauku. Jos et sä siedä kissoja, sä et oo meidän kaa. No, okei. Mut mennään nyt nukkumaan. On kumminkin ilta. Joo, mennään vaan. Nukutteko te? Mä en vielä. Nukut sä vielä? No, yritän. Ok. Nukut sä nyt? Jatkuu seuraavassa jaksossa.